Moikka! Tässä mä haluan nostaa vähän esille tämän meidän jakson 24 esitteen tarjontaa. Eli näähän on voimassa ystävänpäivään asti kello 22. Eli mieluummin pikemmin teet tilauksen, niin sitten varmistat, että saat kaikki tuotteet. Niin kuin tässä etusivullakin näkyy, niin siellä kun sivussa lukee, että rajoitettu erä, niin niitä myydään just niin kauan kuin niitä riittää. Eli jos nämä on sellaisia tuotteita, mitä sä haluat, niin kannattaa se tilaus tehdä mahdollisimman pian. Eli täältä esitteestä löytyy nyt sitten pari tällaista kivaa asiakastarjousta. Eli kun sä tilaat 25 eurolla esitteestä niin jotain muuta, niin voit hyödyntää nuo tarjoukset. Eli kynille, siveltimille kiva sydämenmallinen lokerikko hintaan 9,90. Ja sitten tuommoinen säilytysrasia, mikä mun mielestä mä ajattelin itsellä, niin voisi toimia hyvin esimerkiksi hiuskoristeiden ja solkien säilytysrasiana. Aika näppärän näköinen ja aika kookaskin. Musta kun katsoo noita mittoja, niin 22 kertaa 21 ja korkeus 8 senttiä, niin on aika iso. Sinne mahtuu vaikka mitä. Katsotaan, mitä muita vinkkejä mulla on sulle antaa täältä. Eli Wanderlust, meidän ylivoimaisesti suosituin ripsiväri. Ja itselläni tilanne on sellainen, että tämä on ollut mulla vuosia käytössä. Ja mä toki kokeilen aina, kun uusia ripsivärejä tulee niin kuin myyntiin, mutta mä aina palaan tähän, koska mä tykkään tuosta harjasta niin paljon. Tämä pidentää, tuuhentaa, kaartaa, erottelee ja sitten se on vielä tämmöinen niin sanottu säänkestävä. Ei vedenkestävä, mutta säänkestävä. Ja värinä on musta. Ihan loistava. Hei, 18 € on se normaali hinta ja nyt vaan 5,90, kun sä tilaat yhden noista uutuushuulipunista. Ja sielläkin tutustumistarjous 9,90. Smart Sync huulipunat, valtavasti väripigmenttiä, eli hyvä värikylläisyys, paljon kosteutta ja siellä saat todella näyttävän näköiset huulet. Ja tässä näkyykin tuossa värikartassa noi tilausnumerot noille huulipunille, että mitä sävyjä sieltä löytyy. Ihan kattavat, kivat valikoimat. Uutta myöskin tuoksuihin, eli Egla tuoksuperheeseen tulee nyt sitten ystävänpäivän kunniaksi sekä naisille että miehille uudet tuoksut. Ne on mun mielestä kivoja, nämä ei ole ihan mitenkään hirveän voimakkaita, mutta mielenkiintoiset tuoksut, eli naisilla meripihkainen ja kukkainen on tuo tuoksuperhe, mihin tämä kuuluu, ja päätuoksunuottina lehmuksen kukka, eli kukkaistuoksu. Ja miehillä tuoksuperhe on aromaattinen fugere ja päätuoksunuottina sitten kasviperäinen nahka-akordi, että ne on hyvin sellainen miehekäs, mutta ei liian voimakas mun makuun ainakaan. Et kivat tutustumistarjoukset nyt. Sitten meidän luomiväreistä niin todella suureen suosioon on nousseet luomiväripuikot. Eli nämä on todellakin helppokäyttöisiä. Sä voit levittää suoraan puikosta, jos sä haluat häivyttää, niin siveltimellä häivytettävissä. On pitkäkestoinen, vedenkestävä ja pysyy niin kuin myöskin vaikka ihan kuntosalilla, niin kuin vaikka kuinka käy treenaamassa, niin luomiväri pysyy nätisti. Eikä myöskään ole siellä luomivaossa paakkuina. Eli toki jos sulla on oikein rasvottuva luomi, niin sitten kannattaa käyttää luomen pohjustustuotetta siellä niin kuin ennen luomiväriä, mutta suurimmalla osalla sitäkään ei tarvita. Ja tähän on tullut nyt 3 uutta tämmöistä kausiväriä, eli nämä on myynnissä vaan sitten tämän kevään, eli siellä on tämä mauve, persikka ja pinkki, aika raikkaat semmoiset keväiset sävyt. Ja valitettavasti valikoimasta on poistumassa toi luumu, joka sopii mun mielestä aivan loistavasti monen muun kaveriksi ja sinälläänkin, että mä itse tykkään, että toi luumusävy sopii esimerkiksi vihreäsilmäisille todella hyvin. Eli se korostaa sitä vihreyttä siellä silmissä, kun se on tavallaan se vihreä vastaväri. Mutta vaan 6,90 ja niin kauan kuin varastoa riittää. Et jos se luomiväri haluat, niin se kannattaa olla aika ripeä. Ja sitten me mennään tänne mun omiin suosikkituotteisiin, eli hyvinvointi on mulle äärimmäisen tärkeä asia. Ja mä huomaan sen, että kun itsellä on astma ja verenpainetauti, niin hoitotasapaino molemmissa sairauksissa pysyy parempana, kun paino pysyy kurissa.
Ja nämä on välipaloja. Tämä ei ole ateriakorvikki, eli täällä on suklaa, vanilja ja mansikka ja loistavasti toimii marjasmoothien pohjana, eli se on mulla niin kuin useasti käytössä, että mä laitan tuolta pakastearkusta vadelmia, mustikkaa, mansikkaa, mitä sieltä niin kuin löytyy. Sieltähän löytyy. Välillä karpalokin toimii aivan loistavasti. Sitten mä laitan ehkä puolikkaan banaanin ja pari mitallisen sheikkijauhetta ja vettä. Ja sitten blenderissä semmoinen pitkä smoothie, kunnon tuopillinen, niin sillä jaksaa pitkään. Että se on tosi loistava välipala. Lämmöllä suosittelen. Ja sitten ihan painon hallintaan, nykyisen painon ylläpitoon, ateriakorvikkeita 1 päivässä. Ja sitten jos on tarvetta, niin kuin itselläni tällä hetkellä tuntuu siltä, että on tarvetta vähän nipistääkin sieltä painosta, niin sitten otetaan 2 ateriakorviketta päivässä. Ja näiden lisäksi niin ehdottomasti noudatetaan tällaista pohjoismaista tai Välimeren ruokavalion lautasmallia, jossa on paljon kasviksia, on mielellään kalaa, kevyttä lihaa, mutta ei punaista lihaa ja välipalat, eli se, että syö riittävästi, niin se painokin lähtee putoamaan. Ja muista nesteytys. Etenkin kun otat 2 ateriakorviketta päivässä, niin kunnon nesteytys täytyy muistaa. Mutta nämä on tarjouksessa. Ehdottomasti, jos sulla yhtään tuntuu siltä, että nyt olisi pikkusen tarvetta vähän etsiä sitä vyötäröä sieltä makkaroiden keskeltä, niin hyödynnä tämä tarjous. Ja multa saa toki niin kuin lisätietoa näistä tuotteista ilman muuta tarvittaessa. Ja uutta Love Nature-sarjaan. Love Nature on semmoinen päivittäiskosmetiikan tuotelinja, mistä mä itse tykkään oikeastaan just siksi, että tämä on tämmöinen luontoystävällinen. Kaikki tuotteet on biohajoavia, siis nämä iholta pois huuhdeltavat tuotteet on biohajoavia. Ja se tietysti tarkoittaa sitä, että nämä ei rasita vesistöä, eli mikä on aivan loistava tilanne, kun meillä on vielä kauniita puhtaita järviä, ainakin täällä Järvi-Suomessa, niin pidetään ne puhtaina. Ja samaan linjaan yksi mun suosikeista on tämä hellävaraisesti kuoriva suihkukeeli, sekin on nyt tarjouksessa. Ja täällä myöskin tämän Love Nature-sarjan nämä kuorivat hiukkaset, niin kaikissa tuotteissa, missä on kuorivia rakeita, niin Oriflamella ne on kaikki luontoperäisiä. Ja tässä tuotteessa on käytetty merilevästä hienoksi jauhettuja rakeita. Ja sitten muuten kiva raikas tuoksu minttu ja vadelma. Se minttu ei ole niin liian voimakas mun makuun ainakaan. Että mä tykkään, että tästä tulee aina sellainen kiva pirteä olo tämän tuotteen kanssa. Ja se oli jumbo-kokoisena. Nyt mä halusin nostaa täältä vielä sampoon tähän Love Nature-linjaan. Eli tämä on tämmöinen hellävarainen 2-in-1 shampoo, eli siinä on shampoo-hoitoaine yhdessä. Ehdottomasti tämmöiselle sporttiselle, joka joutuu niin kuin pesemään hiuksia useasti, niin tämä on tämmöinen kiva, kevyt, hellävarainen tuote. Ja se, mikä tuohon edelliseen 2 slaidiin näistä Love Nature-sarjan tuotteista, niin shampoot on silikonittomia. Ja ihan sen takia, että me halutaan, että kaikki Love Nature-tuotteet, jotka huuhdellaan iholta tai hiuksista, niin on biohajoavia. Silikonit kaikki ei ole biohajoavia, siksi niitä silikoneja näissä ei ole käytetty. Sitten on meidän ihon tähtituotteissa on Novates ihonhoitolinja. Mä nostin tähän nyt esille tämän herkän ihon linjan, kun tuntuu siltä, kun asiakkaiden kanssa juttelee, että todella monella on tällä hetkellä herkkä iho ja varsinkin talvella. Niin tämä Novates ihonhoitorutiini perustuu siihen, että sä käytät päivittäin aamuin illan 2 minuuttia aikaa siihen ihonhoitoon. Siellä on ihon puhdistus, silmänympärysvoide, seerumi ja sitten päivä- ja yövoide. Ja tämä tuotelinja on nimenomaan kehitetty herkälle iholle. Ja siellä on tämmöisiä pH-tasapainotettuja tuotteita, hajusteettomia, alkoholittomia ja siellä ei ole mitään tämmöisiä yleisempiä niin kuin herkistäjiä. Tämä on hygieninen. Seerumeissa ja voiteissa on ilmatiivis pumppupakkaus, joka edistää sitten tuotteiden säilyvyyttä ja pitää ne myöskin hygienisesti puhtaina.
Eli tämä on dermatologisesti vapaaehtoisella koehenkilöllä testattu, niin kuin meidän kaikki tuotteet. Sitten tässä on tämä ihan paras tarjous on se, että joskus tuntuu, että tässä onkin aika paljon tuotteita, mutta milläs näitä maksaa, niin meidän brand-partnerithan saa porrastetun 20–30% alennuksen tilauksista. Eli 20% tulee heti ja sitten 3 tai 10% hyvityksenä seuraavaan laskuun, riippuen siitä, minkä kokoinen se sun tilaus on ollut. Mutta uusille brand-partnereille on tällainen tutustumistarjous kaikkiin meidän Novets ihonhoitosetteihin. Ja esimerkiksi tämä herkän ihon setti vaan 129 € ja vink vink vink. Tämä ei ole se lopullinen hinta, vaan tästä lähtee vielä 20% pois. Eli todella edullinen panostus ihonhoitoon. Jos sulla on herkkä iho, niin lämmöllä suosittelen. Ja uudelle brand-partnerille. Jos aloitat nyt tämän ystäväpäiväkampanjan aikana, niin siellä ensimmäisen tilauksen mukana saat meidän huippusuositut aurinkopuutarikuulat ja siveltimen, Tendocarein, joka tuskin kauheasti esittelyä kaipaa, mutta on mehiläisvahatuote, hyvä yleisvoide, hoitovoide kaikkiin ihon kutiaviin, kirveleviin ihonkohtiin. Ja sitten hei, siellä on toi meidän Wonderlash ripsiväri. Tämän paketin arvo on 64 €. Ja sitten ei siinä edes vielä kaikki. Kun sä aloitat uutena brand-partnerina, niin sä oot mukana sitten muissa kampanjoissa. Eli siellä on tämmöinen todella kiva koulutussarja suunnattu nimenomaan uusille. Siellä on meikkivinkkejä ja somekoulutusta. Ehdottomasti, jos nämä aiheet kiinnostaa, niin kannattaa lähteä mukaan. Ja tämä on ensimmäiseen tilaukseen. Taso 2 käsittää sun seuraavan jakson tilausta, jossa sielläkin teet yli 100 bonuspisteen tilauksen, niin sä saat lahjaksi 66 € arvoisen tuotepaketin, jossa on toi herkän ihon putsari ja sitten Wontin kasvosuihke, joka on keväällä ja kesällä varsinkin aivan loistava tuote. Ja kolmannella jaksolla siellä on tarjolla sitten yksi meidän klassikko tuoksuista, eli Giordani Code Good as Gold Eau de Parfyme sekä tuollainen näppärä reppu, mihin menee läppärikin mukaan ihan kivasti. Ja tämän paketin arvo on 142 €. Eli aika kivat lahjat uusille. Ja nyt jos sä mietit, että miten sä voit nyt tilata näitä tuotteita, että jos heräs vähän mielenkiinto tuotteita kohtaan, niin toki jos asut tässä mun lähellä Mäntyharjulla, niin voit tilauksen laittaa mulle YV:nä. Mutta sitten jos sä haluat tilata tuolta verkkokaupan kautta, niin sulla on 2 reittiä. Jos tuntuu siltä, että noi hinnat on ihan ok tuossa esittelyssä, etkä halua niitä sen edullisemmin ja haluat tilata vaan tuotteita omaan käyttöön, niin sitten tuo kanta-asiakas on sun reitti. Ja kanta-asiakkaana sä saat yli 50 € tilaukset ilman toimituskuluja. Ja sitten sieltä kertyy bonusta jokaisesta ostosta ja niillä bonuksilla sitten saat tämmöisestä erillisestä bonuskaupasta jatkossa valita itsellesi lahjaksi tuotteita. Ja sitten pääset halutessasi mun WhatsApp-ryhmään, mistä saat sitten linkkejä ja vinkkejä sitten jatkossa. Ja sitten jos sä haluat tuotteet vähän edullisemmin, niin normaalistihan meillä tuo liittymismaksu on 19 €, mutta nyt tähän ystävänpäiväesitteeseen, niin hei, welcome, ei ole liittymismaksua. Sä pääset mukaan, riskitön business, lähde kokeilemaan ja tilaat tuotteita itsellesi, omalle perheelle ja sä saat suositella tuotteita omille ystävillesi. Sä saat heti käyttöösi verkkokaupan, jonka avulla sä saat kartoitettua niin kun periaatteessa koko sun oman lähipiirin ystävät ja tuttavat ympäri Suomen. Ja hei, meillä on nykyään Oriflameissa niin hyvä mahdollisuus lähteä rakentamaan bisnestä, että jos sä haluat itsellesi niin kuin lisäansioita, niin sä voit rekrytoida uusia brand-partnereita ihan mihin tahansa Euroopan maihin, missä Oriflame on käytössä. Eli esimerkiksi Espanjaan, Viroon, Ruotsiin, Norjaan, Puolaan, jos on siellä tuttuja, niin ei muuta kuin rekrytoimaan vaan kavereita ja sitten saat itsellesi korvaukset heidän myynneistä. Eikö kuulosta aika kivalta?
No näin, niin miten voit rekisteröityä? Eli nyt tosiaan niin, tämän ystävänpäiväiltaan asti uudet partnerit pääsee mukaan ilman toimitusmaksua. Ja tuossa näkyy nuo linkit, ja jos ei nuo linkit toimi, niin ne saa multa YV:nä pyytämällä. Ja ehdottomasti, jos olet niin kun rekisteröitynyt mun linkin kautta, niin laita mulle viesti, niin mä lähetän sulle heti yllätyslahjan, mikä pikkusen auttaa sua siihen, että saat kerättyä kavereilta paremmin lisätilauksia. Hei, kiitos mielenkiinnosta ja jatkoa piisaa. Mä laitan tonne YouTube-kanavalle lisää vinkkivideoita. Moikka!